Nyt on kisa mun makku, ja veikka, että on kyllä sunkin makku. Nimittäin Nivalan Autogrilli järjestää grilliruuan syöntikilpailun. 23. päivä tätä kuuta grilliruuan syöntikilpailu. Ai, nyt on muuten semmonen kisa, missä meikäläinenkin voisi olla mestari. Kunnon makkaraperunaa ja siihen vielä burgeria ja melkein märy tulla jo ennen kuin edes on saanut syötyä yhtä. Jos koet, että sulle grilliruoka uppuaa, niin otappa meikäläiseen yhteyttä ja laita viestiä, jos haluat osallistua. 23. päivä tätä kuuta lauantaina kello 10, niin painettaa grilliruokakisat siellä. Siinä on jääkiekon MM-kisat, ei ole mitään sen rinnalla. Loistavat palkinnot tarjolla siellä ja totta kai minä on paikalla siellä ja painetaan sieltä vähän liveä ja somme-matskua samalla ja nautittaa aivaa herkullista Nivalaa Autogrilliin antimista. Ai että! Siinä on muuten semmonen titteli, että sen tittelin kun omistaa, niin ei muuten tarvitse maksaa paikallisverkkomaksua, kun soittelee tuonne vaan, niin sit ei tarvi. On, ai. Nyt on niinku kaikkien aikojen grillimestari.